Mihin me ollaan Tuukka menossa? Ai mitä? Mihin me ollaan menossa? Pohjoiseen. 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 Sieviin. Kenkä? Ei kun vaihdelaatikko. Okei. Vai sinnekin sopii sitten. Kyllä. Elikkä morjesta vaan. Ollaan tässä menossa kohti Sieviä tosiaan vierailulle tonne Gearmotivelle ja Riku on meitä odottamassa siellä meidän uuden vaihdelaatikon kanssa. Ja samalla saadaan pieni puraisu siitä, että mitenkä ne laatikkojaan siellä tekee. Katsokaa ja nauttikaa. Täällä tosiaan tässä laatikosta on muuten vissiin nelonen tuuttaa varattu. Okei. Selälleen kameran kanssa tässä nyt. Joo. Pistetään tuo. Arvakkaas vaan mihin tultiin. This is where the magic happens. Mitäs nyt kun teille tulee laatikko, niin mitä te teette niinku ensimmäisenä? Vähän niinku kiinnostaa itseäkin, että miten kaikki niinku teillä tapahtuu. Joo. Meillähän saattaa olla se valmis laatikko, niin kuin tässä tapauksessa, niin nyt teillä on jo valmis laatikko tuolla lähdössä poispäin, mutta jos vaikka teittäisiin asiakkaan kuoriin, niin käytännössä lyö ensin koko laatikko pesukoneeseen ja sen jälkeen puretaan ja pestään uudestaan ja sitten ruvetaan muokkaamaan kuoret siihen muotoon, että sinne se ratassaripassa vaihdetaan jotain tarpeellisia osia, kuten tämä nivel yleensä vaihdetaan uuteen siinä samalla ja muuta tuommoista pientä. Että sitten kytkii hommat jää käytännössä aivan asiakkaan omalle kontolle, että mitä sinne haluaa laittaa. Eli tästä niinku vakiolaatikosta käytännössä käytetään kuoret. Kuoret ja kuorenlaakereita ja no esimerkiksi tämä tanko, joka tulee pihalle, niin se hyödynnetään. Ja jotain muuta pikkukikkulaa, nämä nastat mitä on tässä, tosin niitä pikkusen muokataan ja tämmöstä. Juu. Mutta että en mä tiedä, voin tsekata onko tuolla kontissa, niin tänne ne sitten päätyy tämmöiseksi kasaksi ne loput. Et siinä voi olla jollekin innokkaalle Z-pärempaille tosi arvokasta kamaa, mutta harvemmin niitä kukaan tulee meitä hakemaan, niin ne päätyy sitten tuonne. Kyllä. Ratassarit menee tuonne, sitten ne alumiiniset, tässä ei ole laitettu eri keräykseen, alumiiniset ne alkuperäiset siirtäjäosat, jotka ei kestä mitään. Suorakytkyratasarissa ne on korvattu teräksisillä siirtäjäosilla täysin uudelle suunniteltuja, valmistettu ja lämpökäsitelty ynnä muuta. Ja kaikki niinku sellaiseen isompaan voimankestoon liittyvät asiat tulee tietysti sitten ihan uutta ja omaa suunnittelua olevaa. Kyllä, niin on. Ja tää on sitä meidän vihreää tekemistä, ekologisuutta, että kierrätetään mahdollisimman pitkälle näitä osia. Juu. Onko tossa niinku sitten raaka-ainetta, mistä te Joo. niinku rupeatte koneistamaan? Kyllä. Tässä meillä on raaka-ainevarasto ja siellä on vaihteistoihin liittyen karkeasti 3 ja 4 erilaista materiaalia ja sitten näihin muihin koneistushommiin meillä on sitten vielä eri materiaalit käytännössä, mitä käytetään. Siitä pötköä tuohon sahalle nostetaan ja lyö sahaa siihen pilikkomaan ja sen jälkeen käytännössä mennään tänne sorville. Sorville tehdään asetukset, ohjelmat sun muut ja sorvissa pyöräytetään aihio. Sopivasti sattuu, mulla oli tuolla pöydällä tämmöset, niin käytännössä sahattu kikkare ensinnä. Sitten kun se on käynyt sorvissa, niin se alkaa näyttää tämmöselle suunnilleen. Sen jälkeen on koneistettu kytkypalat ja hammastus tehty tuo. Ja no mennäänpä tässä eteenpäin. Eli sorvilta kun ollaan saatu tämän kikkaren ulos, niin kappale päätyy tuonne jyrsintäkoneeseen, jossa sitten ajetaan nämä kytkentäpalat jyrsitään. Ja sitten seuraava vaihe on hammastus. No tässä
hammastetaan kappaleet ja jos on muita tarpeita, esimerkiksi spooreja. Eli käytännössä kaikki koneistushommat, mitä te teette näille osille, niin ne tehdään täällä. No joo, Joo. kyllä. Ja samaten eikös karkaisut ollut kanssa? Joo. Joo. Periaatteessa kaikki työvaiheet pystytään tekemään täällä ja tehdäänkin pitkälti. Että jonkun verran on ruvennut ehtiä alihankintapuolta näiden valmistukseen, että pystyisi tuotantomääriä kasvattaa hieman ehkä helpommin. Kyllä, mutta voidaan puhua, että aihiosta kun vaan ei puhuta, niin 100% kotimainen tuote. Kyllä. Ja Siepissä tehdään siis muutakin kuin kenkiä. niin joo. Ja suodattimia. Niin, suodattimia, tehofilter tai sievijalakinen. Niin. No kyllä täällä tehdään monenlaista. Kyllä. No joo, sitten kun meillä on tämä versio, niin meillä on täällä tämä meidän Secret Place, meidän NS-karkasulinjasta, mikä on hyvin yksinkertainen. Siellä on pari uunit ja tehdään öljykarkasua. Karkasu on itsessään kolmivaiheinen prosessi. Nämä teräkset on semmoisia hiilletyskarkasuteräksiä. Näin tehdään hiilletys, jolla saadaan pintaan seostettua voimakkaampi hiilipitoisuus. Ja sen myötä sitten kun kappale karkastaa, niin siihen pintaan saadaan suurempi kovuus, joka kestää kulutusta. Sitten kuitenkin tämä itse materiaalin perusaineen kovuus jää sitkiäksi. Karkasu koostuu siis paitsi pintakovuudesta, niin myös sitä sisäkovuudesta. Ja sitten taas siihen, että miten se materiaali karkenee, niin siihen on älytön määrä erilaisia tekijöitä. Että yksi on itsessään materiaali, sitten on hammaspyörän rakenne, hammaspyörän massa, sitten itse karkasussa on karkasulämpötilat, sitten niin tämä sammutusaineen lämpötila, sammutusaine ja tämmöiset tekijät. Sitten viimeisenä vaiheena karkasun jälkeen on päästö. Päästöllä sitten poistetaan jännityksiä ja muuta pientä vaikutusta on myös siihen materiaalin rakenteeseen ja laatuun vielä. Eli tuolla karkaisuprosessilla on niin hyvinkin suuri merkitys osan keston kannalta. Kyllä, Joo. sillä on siis aivan älytön merkitys. Joo. Pystytään itse hammasprofiileilla ja näillä designilla, niillähän pystytään pelaamaan älyttömästi. Ja tietysti niillä on suuri merkitys, kuten myös hammaspyörän leveydellä. Mutta karkasu yhdessä materiaalin kanssa. Mä nimenomaan sanoisin, että yhdessä materiaalin kanssa, koska ne menee osittain käsikädessä. Niin sillä on älytön merkitys. Kyllä. Tuli tästä hammaskosketusasiasta näin välikevennyksenä mieleen, niin kerros nyt se asia, kun monet aina ihmettelee sitä, että minkä takia suorakytkentävaihteessa pitää sitä ulinaa. Niin kerro oikein nyt yleisölle, että mistä se johtuu. Mä tiedän kyllä, mutta... Aha, tiedätkö? En tiedä. Se oli vitsi. No itse asiassa eihän sitä voi yleistää, että se on suorakytkentävaihteesta, joka ulisee. Voi se synkrolaatikkokin ulistaa ihan yhtä lailla. Nimenomaan, eli Joo. Mistä tämä johtuu? Eli, mutta näissä meidän vaihteistoissa käytetään suoria hampaita. Eli nämä hampaat on suorassa linjassa suhteessa niin kuin akselin suuntaisesti. Niin näissä syntyy hammaskosketus hieman eri tavalla kuin vaikka vinoissa hammanrattaissa. Vinoissa hammanrattaissa siellä hammanrattaan pyöriessä pääsee useampi hammas yhtä aikaa kosketuksiin ja se vierintäpinta siirtyy jatkuvasti. Mutta sitten tämmöinen suora hammanratas, se on leveältä alalta jatkuva kosketus. Niin se niin kuin tuottaa sen suuremman metelin äänen, ulinan. Kyllä, mutta käsittääkseni suora hammas on sitten kuitenkin paljon lujempi, eikä se rasita sitten päittäislaakerointia eli painelaakerointia, koska se ei pyri menemään sivuun koko ajan. Joo, kyllä näin on. Sitten pystytään laatikossa käyttämään vaikka rullalaakereita, kuulalaakereiden tai kartiorullalakereiden sijaan, että se ei sinne tuota niitä aksiaalivoimia. Kyllä. Mutta se ei ole ihan suoraviivaista, että onko se lujempi tämä suora hammas. Okay. Siinä vaikuttaa sitten tietysti paljon hammasprofiilit, hammasrattaan koko ja hammasrattaiden keskenäinen kokosuhde, että miten monta hammasta pääsee yhtä aikaa vaikka kosketuksiin sillä rattaalla. Aivan. Mutta silloin jos otetaan tämmöinen siviilirata, se on nimenomaan optimoitu siihen, että siinä on pienet vierintävastukset, se olisi hiljainen ja hyvä kulutuskestävyys. Niin siellä on tosi pienet hampaat ja
vinouskulmalla pystytään myös pelaamaan sen suhteen, että miten monta hammasta yhtä aikaa kosketuksessa. Ja hammasmoduulit on pienet, eli moduulilla tarvitaan tätä niin kuin hampaan kokoa niin sanotusti. Siihen vaikuttaa muutkin asiat kuin pelkkä moduuli, mutta se on niin kuin yksi merkittävä tekijä. Niin siviiliautoissa on pieni hammasmoduuli koko yleensä, ynnä muut tämmöiset tekijät, niin niissä sen tyyppisissä pienimoduulisissa isohalkaisijaissa rattaissa, niin siellä voi olla montakin hammasta yhtä aikaa kosketuksia ja sinänsä sekin voi olla luja, mutta sitten siinä tilanteessa kun tulee se isku vaikka jollekin vähän niin kuin yksittäisille hampaille vastaan ja muuta, niin siinä taas sitten merkkaa enemmän tämä, että siellä on suuri juurivahvuus tuolla hampaan niin kuin juuressa. Kyllä. Ja sitä pyritään niin kuin kilpavaihteistossa yleensä optimoimaan, että se on. Kyllä kun katsoo noita Bemarin omia rattaita, että kun se näin maalaisena, niin se rattaan korkeus oli suurin piirtein ihan muutamia millejä, ja sitten taas kun vertaa tuota, niin toi näyttää niin kuin se kuuluisi panssarivaunuun. Niin, kyllä. No Valmeteis on tuon kokoisin. Aivan hyvin mahdollista. Joo. Kyllä tämän kokoinen ratas kestää jo älyttömiä voimia vääntöjä. Sitten on montaa ihmistä tietysti aina askarruttaa tuon suorakytkentävaihteiston nimenomaan se kytkentätapahtuma, mutta siihenhän sulla on sellainen halkastu laatikko tuolla sitten, millä sä pystyt sen näyttämään niin on. hetken kuluttua. Kyllä, niin on. Että se perustuu näihin kytkentäpaloihin. Joo. Sitten kun meillä on karkastu valikka, niin käytännössä meidän pitää vielä laakeripinnat hioa. Ja siihen voidaan käyttää hiomakoneetta tai myös sorvia, kovaa palaa sorvausta tehdä. Meillä sitten lisäksi kiertää vielä kappale läpi tuommoisella täryhiomakoneesta, jolla saadaan purseet poistettua ja saadaan se karkasun jälkeinen musta väri siitä pois. Muutenkin niin kuin pyöristyy vähän kulumia ja sitten saatetaan vielä tehdä tämmönen pommitus eli shot peening prosessi, jolla pyritään vielä niin kuin pintajännityksiä ja kulutuskestävyyttä myös saamaan tuohon kappaleen. Sen jälkeen se sitten pistää varastointirastot siihen ja hyllyyn. Ja mitä on ymmärtänyt, niin ainakin tuo karkasupuoli ja muu on kehittynyt paljon ja ilmeisesti niin kuin huollettavissa laatikoissa harvemmin on niin kuin rattaiden kulumaa tai mitään muutakaan tullut vastaan. No se vaihtelee tietysti hyvin paljon ja siihenkään ei niin kuin pystytä sanomaan yhtä yksittäistä niin kuin syytä, että mikä siihen voi aina vaikuttaa. Eli on ensinnäkin eri vaihepari, niin on erilaisia hammasmoduuleja, hammasprofiileja käytössä, niin nimenomaan kun pyritään optimoimaan sitä hammaslujuutta, niin se hammasprofiili muuttuu semmoiseksi, että sinne tulee pistemäisesti voimakas paine tuonne hampaan juureen. Tämä on englanninkielinen termi pitching käytetään, tai joku micro-pitching. Eli sinne rupeaa tulee semmoista rakkulaa. Eli siihen vaikuttaa itsessään rataspari, se hammasprofiili, mutta sitten myös öljyn lämpötila. Ja yleensäkin, että onko sitä öljyä sillä laatikossa, että voiko niitäkin käyttäjässä olla vika? Eli käytännössä näihin se kiteytyy. Et käyttäjä se siinä mielessä, että huolehtii sitä öljystä ja muusta. Plus sitten tosiaan se öljyn lämpötila, että riippuu, että minkälaisia vetoja ottaa ja vaikuttaa siellä tietysti G-voimat ja kaikki, että miten se öljy siellä laatikossa elää. Ja käyttääkö kukaan öljyjäähdytintä vaihteiston kanssa? aika vähän. Joo. Tiedän, että joilla on ralliautoissa käytössä, mutta todella vähän niitä käytetään. Ja sitten johonkin ratapuolelle on joillekin tehty niin kuin kuoreen liitännät. Joo. Näiden lisäksi sitten vaikuttaa tietysti myös karkasu yhtenä siinä, että miten se kuluu. Se on tarkkaan mietitty koko paletti sitten, mitä laatikon sisällä on. Joo, kyllä se niinku, siinä on monta tekijää, mitä pitää huomioida. Ja kokeilemalla selvitetään. Niin on, että kyllä se on silleen aika monimutkainen, monipuolinen prosessi, että ei niinku kerralla ei tule valmista. Joo, ja kyllä tällainen valmis boardiakselikin, niin kyllä täytyy sanoa, että ei tätä nyt ihan polven päällä kyllä niin kuin rälläkkäseen NC:llä kyllä vedä. Eikä kotisorvilla. Eikä kyllä kotisorvillakaan, että niin kyllä tässä niin kuin oikeesti niin kuin joutuu
joutuu vähän jostain tietääkin. Nyt tuntuu siltä, että ollaan ihan oikeassa paikassa, nimittäin meiltä tämä ei onnistu. Tämä meidän niinku mahtavan Karkasimon rajat tulee tietysti jossain vastaan ja tietysti myös niinku henkilöresurssit sun muut, niin on pyritty nyt sitten etsimään muitakin karkaisukeinoja ja on tehty läjä erinäisiä testirattaita ja näitä on nyt sitten lähetelty ympäriinsä karkastaviksi. Ja se on niinku hieno huomata justiin sitä, että sitä kehitystä tosiaankin tapahtuu ihan koko ajan. Ei se ole pelkästään sitä, että lyödään vaan kasa rattaita akselin päälle ja pistetään laatikko pihalle, että kyllä täällä niinku Joo, ei. pojat ihan oikeesti kyllä niinku häärää näitten kanssa. Kyllä, että se on ehkä karkeasti voi sanoa, että joka 10. vainlaatikko, joka lähtee pihalle, niin siinä on aina jotain uutta kokeiltu. Tuotannollisessa mielessä, että saadaan helpommin tuote tehtyä tai sitten on jotain laatuparannuksia tai jotain aivan uutta designia. Et kyllä niissä tulee paljon muutoksia. Me nyt pyritään tekemään hammasrattaista ja vaihteistosta lujia, että ne kestäis mitä vaan, mutta niin kuin sunkin kanssa on ollut paljon puhetta myös kytkin puolesta. Ja meillä on tullut ihan asiakastapauksia vastaan, että jos on liian raju kytkin, niin sillä ruvetaan sitten rikkomaan muita paikkoja, kun ei ole missään luistoa. Tietysti siihen vaikuttaa kardaanin ratkaisut ja kaikki muukin siinä koko voimalinjansa, mutta Käydään sitten melkein niitä lisää, kun näitä asentamaan tuota laatikkoa. Kyllä, kyllä. Eiköhän jätkät niistä sitten avaudu vähän lisää. Minkälaisia Järjessä ja ratkaisuja? kylmässä suihkussa avaudutaan. Järjetöntä avautumista tapahtumassa, joo. Kyllä. Hiukan tarkemmin niin pystyy selittämään sitten siellä autoallakin, että Kyllä. miten ehkä kannattaa yrittää tehdä asiat, että jos sen vaikka saisi kestämään. Niin tai sanotaan, että meidän versio asiasta. Niin, se. Ja sitten tulee Ja ihan jokainen tekee omaa Kyllä. versionsa ja ratkaisunsa yleensä, Joo. että niinhän se menee. se, että pakataan sen verran viisaita päitä yhteen, että jos saataisiin sellainen toimiva kombinaatio ja hyväksi todettu, niin se Tai olisi siis- kaikista. Mehän saadaan sen. Mehän saadaan se. Niin siinä ei ole mitään ongelmaa. Niin, kun meidän pitää voittaakin vielä. Kyllä. Joo. Mutta en mä tiedä, tässä varmaan tuo on perustuotantoprosessi. Joo. Sitten mä miettii, että pitääkö tai kuuluuko tuo miten pahasti taustalla. Kyllä se varmaan ihan hyvin kuuluu siihen. Joo. taustalle. Vähän niin kuin omallakin hallilla, että aina kun meinaa kerran päivässä jollekin jotakin sanoa, niin kompura lähtee päälle.